Ja taisto on tauonnut kolmeeräinen taistelu 3-0 Hurrikaanille. Paikalla Ville Kakko, Aleksi Kaatrasalo sekä Ettästä lentopalloseura, Ettästä Olli Kuoksa ja Panu Pahtaja. Panu Pahtaja valittiin Ettan puolelta joukkueen parhaaksi pelaajaksi, niin kerros liberon tontilta nähden nämä kolmen erän pelit. Miltä se tuntuu? No, täällä on hyvä tunnelma pelata, että hyvin on sakkeja ja hienoa muutenkin. Kyllä meillä, no oma peli oli ihan hyvä. Että ei siitä sen enempää, mutta se on vaan yleensä silleen, että kun libero palataan parhaana, niin silloin ei ole hyökkäjät palannut kauhean. No tossa Hurrikaani teki sellaisen vaihdoksen, että Matti Oivasesta tehtiin hakkuri. Vaikuttiko se omaan libero-pelaamiseen, että Oivanen olikin nyt sitten hyökkäysvaihteeksi laidasta? No, ei vaikuttanut, että samalla lailla ne syötet tulee, ollaanko se keskellä vai hakkurina. Tietenkin hyökkäykset tuli ehkä vähän enemmän kuin mitä tavallisesti keskellä, mutta ei suurempia muutoksia. Selvä, kiitoksia Panu Pahtaja ja sitten päävalmentaja Olli Kuoksa. 3 erää, 3 hävittyä erää. Kotimatka kutsuu. Ja mitkä on miehen mietteet? Mietteistä sen verran, että just Villeen kanssa tuossa juteltiin, niin aika hyvä tasoisena pysyi peli niin kuin puoli ja toisin tuonne erään puolen väliin asti. Ja sitten vaan niin Hurrikaanin pelaajien henkilökohtainen kovuus oli ja henkilökohtainen taito astui esiin, että siellä oli semmoisia henkilökohtaisia suorituksia, joille pojat otti sitten sen pisteeron. Ja molempien, tai ainakin meille vastaanottokin, niin toimii ihan hyvin ja hyvästä paikasta päästään hyökkäämään. Ja silloin kun mennään sideouttia, niin se ihan ok riittää, mutta sitten jatkopalloissa ei pysty tekemään pisteitä niin kuin heillä teki. Että henkilökohtaisen kovuuteen hävittiin. Tuossa muutaman otteeseen oli tosi hienoja tilanteita. Haastoit siinä päätuomaria ja verkkotuomaria. Ville jäi ihan selvästi tuossa tilastossa yllättäen kakkoseksi. Oliko siinä vähän sitäkin mukana, että herätettiin myös omaa joukkuetta, että siinä oli niitä ripityksiä. Niitä tuli, osa tuli spontaanisti, mutta haettiinko siinä vähän sellaista akrea myös omaan tekemiseen sen aina episodin jälkeen? No joo. Yleensä ei kannattaisi tuomarin toimintaa paljon puuttua, mutta kaikki konstit pitää yrittää ja osa on teatteria ja osa on ihan tietoista. Aika harvoin mulla ihan oikeasti niin hermot menee sinne. Että yritän vaan kaikin puolin kääntää niitä omalle puolelle. Aika hyvin sä niitä käänsit. 2-3 tilannetta kääntyy aika hyvin. Että ei se huonoilla mallilla ole, Olli, toi provo-homma. No miksei mua palkittu parhaan? No se on kaupungin homma, sä voit laittaa palautteen kopitosastolle loimalle. Siellä on paljon muutakin mielipidettä. Olli, hei, nyt on viikonloppu takana, tuliaisena 1 piste ja pohjoinen kutsuu. Vetääkö tää vakavaksi ilmeen loppukautta ajatellen? Ei vedä, että tervetuloa Ouluun. Sillä on aika kylmä puhursin merenrannalla, että siihen urheilutalolle vaan kokkeille. Tämä kutsu otetaan vastaan, jos jossain vaiheessa kohdataan. Kiitoksia Olli ja sitten anna siitä eteenpäin. Nyt saadaan taas verbaliikkaa parhaimmillaan. Aleksi Kaatrasalo, Hurrikaani parhaana. Olit melkein niin kuin mies tuossa verkolla. Otit päänahkoja hakalaa kiinni, sielauksia kiinni. Miltä tuntui tänään pelata? Pelaaminen tuntui tosi hyvältä, että ei ollut mitään kipuja missään ja kaikki tuntui muutenkin helpolla. Kaikki lähtee oikeastaan siihen, paikaton kunnossa ja sitten vielä kun sattuu sellainen hyvä päivä, mitä silloin se tällöin tulee, niin silloin se kulkee. Kaikki tuntuu tosi helpolta. No se näytti aika helpolta. Kuinka paljon ennen peliä mietit virkaveliä? Verkon toisella puolella Juha Aho, Markku Huuskonen, tosi kova kaksikko, varsinkin Aho on ollut aika suvereeni tuossa verkolla. Niin tuleeko pienelle pojalle, nuorelle pojalle välillä sen äitiä ikävä, että vitsi, kun se on kova jätkä toisella puolella? Ihan rehellinen vastaus. No sanotaan niin, että ei se nyt ihan äitiä ikävä tule, mutta niin kyllä sitä joskus vähän miettii, että niin Aho tulee sieltä kumminkin aika voimalla ja osaa käännellä hyvin, että siinä täytyy itsekin pelata paremmin, että sitä pystyy siinä haastamaan. Ja Huuskonen muutenkin tulee siitä siirrosta varsinkin, tulee sen verran hyvin, että siinä täytyy olla kohillaan, että niin
siitä saa jotain aikaiseksi, mutta tänään ei tarvinnut hirveästi sitä miettiä, että aika vähän pelasivat vissiin keskeltä tai siltä se ainakin tuntui, että ei ole hirveätä tulosta siitä tullut. Masa on nyt päässyt tuohon Hakkurin tontille, niin koska me nähdään Aleksi tuolla samalla pelipaikalla. Mä oon nähnyt sä reeneissä, sä oot jynssänyt sitä ykköspaikan hyökkäystä aina välillä ja kieltämättä osuut sä palloa. Olisiko vielä tällä kaudella sellainen tavoite? En tiedä, voi olla, että Ville sen päättää, mutta me varmaan vaihdellaan tuossa loppukausi Massen kanssa tota paikkaa. Sitä jäämme pelolla odottamaan. Kiitos Aku. Akukin voi lähteä saunapuolelle. Ville kommentoi alkuun nyt tota, että voidaanko me, ei kai me voida todellakaan nähdä Akua tuossa Hakkurin paikalla. Sä kysyit ja vastasit me. No kun mä ajattelin, että vastaan nyt sillä lailla, kun mä toivon, kerrankin. No ei me varmaan, kyllä me otetaan Akun niin kun pelilliset ominaisuudet tuolta keskarin tontilta ilman muuta vastaan. Ja siellä mies on ihan, tänään ainakin oli ihan suvereeni ja potentiaali paljon, nuori mies kumminkin vielä. Et parhaat pelivuodet on edessä, mitä sit mahtaa seurata, niin voimalla miehen pitäminen vuosi vuodelta vaikeutui ihan selkeästi. Kohta rupeaa kovemmat kentät kutsumaan. Sitten kolme voitettua erää. Sun rekordi tämän kauden mestaruusliigassa 5 peliä, 5 voittoa. Onko siinä joku syy-yhteys, että Hurrikaani on lähtenyt nyt niin kuin liekkeihin ja nyt siellä on taisteleva kuusikko aina kentällä? No syy-yhteys on se, että pelaajat pelaa joukkueella ja se musta sen enempää on kiinni. Että pelaajat on ruvennut ilmeisesti tekemään töitä sitten kentällä tai en mä tiedä, tähänkin asti ne on voittanut pelejä, mutta se hyvä syke ja tietyt asiat on mun mielestä niin kuin rauhoittunut vähän joukkuepeli. Torjuntapuolustuspelaaminen joukkuepelinä on parantunut. Syötön kanssa on puhuttu paljon, että sen kanssa ei enää tuhoa. Tänään vaan 4 virhettä ja 3 ässää ja suhdeluku on niin kuin erittäin hyvä siinä ja kumminkin 13-3 torjunnat. Kyllä lentopallopeli voi monella tapaa voittaa ja tänään se tapa oli tällainen. Vähät virheet ja kun sainaat toimii ja torjuntapuolustuspelaaminen, niin kyllä se vastustaa tietysti vaikea on pelata. Se on ihan selkeä asia. Meillä on tuossa 5 ottelun loppurutistus ennen kuin lähdetään pudotuspeleihin ja kai se nyt uskotaan jo ääneenkin sanoa, että kotietuhan me varmaan tullaan saamaan, niin joko yhtään noissa reeneissä ja kun suunnitellaan reeniä, niin on laitettu vähän just pääpainoisen pudotuspeleihin vai vedetäänkö vielä kovalla rallilla tämä loppurutistus? No ei siinä oikein voi suunnata ajatuksia vielä, kun ei tiedä ketä tulee vastaankaan. Siinä kohtaa kun tiedän, ketä tulee vastaan, kun ruveta valmentaja ehkä miettimään ja pelaajat ei vielä siinä kohtaa. Että me pelataan nämä runkosarjan pelit totta kai ja yritetään pysyä voittoputkessa. Se on ihan jokaisen henkilökohtainen tavoite varmasti. Hyvä kilpailutilanne joukkueessa ja ei tässä vielä yhtään peli vedetty samaa kuusikon. Paljon vaihdoksia tullut ja 3-0 palkintona, niin kohta alkaa olemaan vaikeaa. Ei enää voi koko ajan vaihtaakaan. Että täytyy niin kuin, mutta se, että totta kai haluan nähdä joka herran niin kuin ne taidot ja avut tähän joukkueen voittamiseen ja mitä pidemmän kevät menee, niin uskon, että joka ukkoa tarvitaan. Että siinä mielessä näyttää ihan hyvältä, että 3 katsomopelaajaakin vielä. Niin, Mäntylä, Eki ja Ipe oli poissa. Mikä on miesten päivän kunta? No kaikilla on. Jesse sai jo terveen paperit 3 viikon sairastelun jälkeen, se on hyvä asia. Mutta rauhallisesti edetään Jessen kanssa, että muutama harjoitus alle ja katsotaan sitten. Ja Ismo ja Ekiini molemmat tarvittaessa olisi ollut pelikunnossa, mutta kyllä me pienet vammat totta kai hoidetaan tässä kohtaa. Et sen verran me tuijotellaan playoffeja, että kyllä meidän täytyy terveet pelaajia siellä olla tai yrittää saada ne terveeksi. Siellä tietysti mennään niillä, jos on pieni vammoisiin kohtaan. Mutta kyllä mä uskon, että molemmat on kumminkin tuollaisia tulehdusperäisiä juttuja, niin on kunnossa, kun rauhassa vaan maltetaan hetki. Selvä. Ville Kakko, Olli Kuoksa. Kiitoksia ja Ollille turvallista kotimatkaa. Kiitos, ei mulle vain.